Tervetuloa Helsingin vankilaan, eli Katajanokan ex-vankila. Tää on nykyään ihan hotelli. Siinä on näköjään kirkko vielä pystyssä. Muureja on vähän katkottu tosta välistä, mistä autot pääsee. Mutta tää on nykyään hotelli. Siinä on vanha vankila. Katajanokka. Täällä on varmaan näitä rundeja täällä alhaalla. Täällä on näköjään istutettu tämmösiä kukkia aina muita ja joo, ex-vankila. Nykyinen hotelli. Joo. Näinhän se menee. Täältä saa hyvää kuvaa. Täällä on henkilökunta tupakalla. Katajanokka. Tämmönen vanha Nokan linna. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.